Hei vaan kaikille. Nyt kerron, miten pääset Teams-kokoukseen, eli oppitunnille verkossa. Avaa nettiselain, kirjoita edusampo.fi. Valitse sieltä opiskelijoiden intra eli simppa. Ja sitten täytyy kirjautua sisään, jos olet esimerkiksi kotitietokoneella. Ja kirjaudutaan koulun sähköpostiosoitteella. Sinulla on eri osoite tämä loppu kuin minulla. Ja sitten sama salasana, millä koulussa kirjaudut koneelle. Jos sinulla on koulun tietokone lainassa, voi olla, että sinun ei tarvitse kirjautua, koska kone tunnistaa sinut, kun olet kirjautunut kerran sisään. Sitten saat tällaisen näkymän. Pitäisi olla tuttu kaikille. Valitse vasemmalta ylhäältä tuo vohveli ja sieltä Teams. Sitten, jos menet nettiselaimen kautta, niin voit valita käytä verkkoversiota. Sitten näkyviin pitäisi tulla laatikoita. Sinulla on eri laatikot kuin minulla, koska minä kuulun eri tiimeihin kuin sinä. Jos ei näy laatikoita, klikkaa tiimit ja saat laatikkonäkymän. Valitse sieltä sitten oikea tiimi, eli jos olet menossa vaikka matematiikan tunnille, niin siellä on sellainen laatikko, missä lukee matematiikka. Tai äidinkielen tunnille, niin äidinkieli. Ja nyt olen tehnyt tällaisen testiryhmän. Dream Team. Ja pääset tämmöiseen yleiseen näkymään, missä on chatti. Ja olen kirjoittanut tervetuliaissanat tänne. Tänne voi kirjoittaa kommentteja ja ne näkyvät kaikille. Täällä jos opettaja on ajoittanut kokouksen, eli aloittanut oppitunnin, niin silloin kun oppitunti alkaa, niin vähän ennen sitä tänne tulee sellainen harmaa laatikko, jossa lukee, että liity. Klikkaa sitä, ja pääset kokoukseen eli oppitunnille. Siinäpä se.